No niin, tervetuloa kaikille, mä oon Kossu 007 ja nyt mä teen taas tän kuukauden Q&A:n ja toivottavasti mä en julkaista tän ajoissa. Ja elikkä mä valitsin tässä taas, en mä muista monta kysymystä mä oon valinnut, mutta aika monta kysymystä on valinnut silleen. Ja sitten mä vaan vastaan niihin ja muistutan, että sitten kun kuukausi vaihtuu, niin sitten mä pistän taas videon minne, että voitte pistää niitä kysymyksiä. Ja mitä mitä parempia kysymyksiä tai sitten niin kuin mitä ei kysytty, niistä parempi mahdollisuus päästä näille. Ja te niin kuin pistätte yleensä aika hyviä kysymyksiä, että no on niin hyviä kysymyksiä, että ne on niin järkeenkäypiä ja niin semmosia, en mä tiedä, ne on niin hyviä kysymyksiä kyllä pistetty joskus. Joo, mutta eiköhän me aloiteta ja siirrytään tuohon ekaan kysymykseen. Okei, tää ekan kysymyksen pistää siis toi Rebub, ja se kysyy, että ootko koskaan ollut kodeissa sniputtaja? Ja kuten tästä gameplaystä huomaatte, niin mä vedän snipulla. Ja mä en oo mikään niinku paras snipuilla niinku vetämään, mutta en mä mikään huono, että tää VV2 sniputtaminen, varsinkin tää Enfield, ja tällä hetkellä mun lempisnipu, mutta yleensä kaikki sanoo, että se niinku se kolmas snipu, minkä voi saada auki, niin se on hyvä. Mä oon saanut se auki vähän aikaa sitten, ja ei oo, vähän pitää totuut olla siihen, koska se on mun mielestä paljon erilaisempi kuin tää Enfield. Mutta sanotaanko siis, että en oo mikään paras sniputtaja. Ja, mut silleen niinku, että mut mä en oo mikään niinku huonoinkaan, että BO2:ssa mä oon ollut ehkä parhaimmillaan snipuilla. Jokaisessa kodissa mä kyllä sniputan, että mä tykkään sniputtamisesta, mutta kyllä mä sitten myös noita sarjojakin käytän. Seuraava kysymyksen pistää tää It's Roy, ja se kysyy, että milloin tulee 12 tai 24 tunnin striimi. Ja mä en tiedä tarkalleen, että milloin mä teen semmosia, että veikkaisin, että niinku, joko niinku lomilla tai sitten niinku, en mä kyllä viikonloppuna jaksa, kun on koulua, niin en mä silleen jaksa tuhlata viikonloppuja niin siihen, että mä pelaan 12 tuntia tai 24. Mutta jos niinku kesällä mä mietin, että jos joku niinku syy olisi joku 12 hommaa. Mä oon pitänyt 12 tai 14 tunnin striimin, että joko seuraavaksi pitää joku 16 tunnin striimin tai sitten 24. Että se vähän riippuu. Mä sanoisin, että semmonen 24 tunnin striimi pitäisi olla joku spessu. Että pitää katsoa sitä vaikka niinku kesällä, että sanoisin, että kesällä ainakin tulee, mä lupaan, että ainakin yksi semmonen pitkää striimiä tulee joku 12 tunnin tai 14 tai 16, joku tommonen. Että mä lupaan, että semmosen mä yritän tehdä sitten kesällä, mutta en tiedä yhtään 24. Se niinku pitää olla joku niinku spessu, koska en mä tiedä, se vaan pitää olla mun mielestä semmonen. Okei, mä seuraavaksi vastaan kahteen kysymykseen, koska ne mun mielestä niinku liittyy toisiinsa, niin mä pystyn niinku helpommin vastaamaan niihin molempiin niinku samaan aikaan periaatteessa. Niin, ekan kysymyksen pistää toi Headcry Play, ja se kysyy, että mistä tulee Kossu 007, vai tarkoittaako se niinku, että mistä se nimi tulee tai tälleen. Ja sitten toi Kukkoseveli kysyy, että mikä sun sukunimi on. Ja elikkä mun sukunimi on Koskinen. Miksi mä sanon Koskinen, se on Koskinen. Ja sitten niinku se mun nimi tulee niinku siitä, mä olin jotain 10-11 tai tälleen, oli jossain 4-5-luokalla. Niin sitten niinku muutenkin silleen koulussa niinku kaverit sanoo niinku mua niinku Koskiseksi ja tälleen näin, mut sitten niinku joskus joku sanoo niinku silleen, kun se Koskinen sitten Kossu, niin sitten se sanoo siitä silleen niinku tolleen noin. Ja sitten mä aloin vaan pitää niinku Kossu, ja sit mä olin vaan silleen lisäsi vaan 007. En tiedä silleen vaan, koska mun syntymävuosi on 00 ja sit mun lempinumero on 7, niin sen takia. Niin sit mä vaan aloin käyttää niinku sitä Kossu 007, niinku sitä nimeä niinku kaikessa mitä mä pelaan. Sain niinku eka playka, niin mä laitoin sen sinne, niin mä en tiedä miksi on niinku sitä 11-vuotiaasta asti mä oon niinku käyttänyt sitä niinku gamertagina ja kaikkea tämmösenä. Ja en mä tiedä miksi, ja sitten mä oon miettinyt niinku YouTubea, ja sit mä YouTuben nimeä menee tälleen, ja sit mä oon silleen, että pitäisikö vaihtaa niinku YouTuben nimeä tai muutenkin vaan tätä. Sit mä oon miettinyt, että vois, mut sitten mikä muu nimi mulla olisi, koska mä oon tottunut silleen tähän nimeen. Ja sitten niinku se voi vaikuttaa tyhmältä nimeltä, mut sit se on vaan silleen niinku, että mä oon niinku leimautunut tähän nimeen ainakin niinku omasta mielestä, että kertokaa teidän mielipiteen, että jos mä vaihtaisin nimeä, niin miksi mä vaihtaisin, koska se mun mielestä niinku tää nimi, mikä mulla nyt on, niin se sopii mulle tai tälleen näin. Kertokaa teidän MP:t ja toivottavasti mä niinku selväsin näitä asioita ja toivottavasti saatte selvää. Seuraavan kysymyksen pistää tää C, ja se kysyy, että kuinka pitkä oot ja kuinka paljon painat. Ja mä oon pituudeltani noin niinku 168-169. Ja sitten painan noin 45 kiloa. Mä tiedän, että olette silleen, että alipainoinen, ja mä oon. Mutta niin kuin mä sille itse silleen voin mitään, mä syön normaalisti ja tälleen näin, mutta mulla vaan ei tule sitä painoa ja tälleen näin. Ja sitten meidän kaikki perhe ei ole mikään kovin pitkiä, että
se on niinku silleen, että mä oon, jos näette mut niinku IRL, niin mä oon aika semmonen pieni kokone, että kyllä mä veikkaan, että mut tunnistaan silleen niinku kadulta tai jotain, että niin. Ja seuraavan kysymyksen kysyy tää Jeretin, ja se kysyy, että parannaako mahdollisuuksieni päästä videolle, kun spämmään monta kysymystä, sit semmonen emoji. Ja vastaus on, et pääse videolle. Tai no, nyt sä kyllä pääset videolle, mutta tai niinku, unohtakaa, mennään seuraavaan kysymykseen. Seuraavan kysymyksen kysyy tää Pesu03, ja se kysyy, että mikä sun lempitubettaja Englannista ja Suomesta? Mä vastaan tää Suomi juttu eka, että mä en seuraa paljon suomalaisia, en seuraa niinku paljon suomalaisia, mutta mitä mä nyt yhden valitsen täältä, niin tällä hetkellä on alkanut katsoa tota Roni Backia aika paljon nytte, että mä katson joka päivä, kun se pistää niinku, aina kun se pistää videon, mä katson sen, ja en mä tiedä, se tekee niinku mielenkiintoisia videoita, niitä on kiva katsoa, ja sitten niinku se editoi ne tosi hyvin, ja se niinku se huumori on niinku just semmonen, mistä mä tykkään, niin en mä tiedä, se on vaan, mä tykkään niinku Roni Backia ehkä suomalaisesti nyt tällä hetkellä katsoa eniten. Ja englanninkielisiä mä katson aika paljon, niin tota mä valitsin tästä niinku pari, ja eka minkä mä sanon ainakin on Vanos Gaming. Jos ette niinku tiedä, kuka Vanos Gaming on, sillä jotain 21-22 miljoonaa tilaajaa, ja se tekee niinku pelivideoita, niinku hauskoja pelivideoita, ja se niinku pistää aika usein videoita, pari kertaa viikossa videoita, ja se pistää GTA, niinku hauskoja hetkiä on pistänyt, tai silleen funny moments. Sitten se on pistänyt Garry's Modista aika paljon, sitten se pistää myös niinku Call of Dutyista ja aika monesta eri peleistä, mutta noin niinku ne pääpelit, mistä se on nyt pistänyt videoita. Ja mä oon ottanut niinku innoitteita, niinku, jos mä teen hauskoja videoita, niin mä otan innoitteita Vanosin videosta, koska se niinku editoi niin tosi hyvin ja se on niin hauskoja. Ja mä Vanosin videot on niinku semmosia, mihin en paljon kyllästy, koska ne on niin hauskoja. Suosittelen käy tsekkaa Vanos Gamingin kanava. Ja sitten niinku, mistä mä myös tykkään, on toi Miniminterin videot. Ja jos tiedän, kuka Miniminter, se on ton KSI, eli KSI, niinku paras kaveri. Niin se on tota, mä tykkään sen videosta ehkä sen takia, kun itse tykkään jalkapalloa seurata. Ja se tekee niinku jalkapallovideoita, ja sitten tekee niinku FIFA-videoita. Sitten se tekee muutenkin jotain vlogeja ja tämmösiä. Niitä ainakin tykkään niinku semmoseen niinku tyyppisistä videoista, mitä se tekee. Että suosittelen myös käydä tsekkaa Miniminterin kanava, jos oikeesti tykkää niinku jalkapalloista ja tämmöisestä. Ja nytten on tää viimeisen kysymyksen niinku aika. Ja tää viimeinen kysymys tulee niinku semmoiselta tyypiltä kuin Bro. Ja se kysymys on ihan loistava. Se kysymys on, että kuka sä oot, missä sä oot, miksi oot, mikä sä oot, milloin sä oot, 2.dd. Ja mä vastaan näihin, että kuka mä oon minä, missä mä oon tässä. Miksi mä en tiedä. Ja mikä sä oot, en mäkään sitä tiedä. Ja milloin sä oot? Ehkä niinku nyt ne milloin mä tän kuvaan. Elikkä joskus, en mä tiedä, mulla ei mitään kelloa täällä tai niinku mitä kattoo, että paljon kellokaa ei se on. Joo, mutta en mä tiedä, että voitte itekin miettiä noita filosofisia kysymyksiä, mitä toi bro kysyy niinku omassa mielessäni etälleinen. Ja joo, mutta ei mulla mitään muuta. Tää oli nyt tässä tää Q&A. Toivottavasti nyt tää on ihan tarpeeksi hyvä Q&A, en mä tiedä, joo. Mutta jos tykkäsitte, niin tykätkää, tilatkaa kanavansa tähän lisää. Ja sitten kuunvaihteessa pistää sen video, missä voi niinku niitä kysymyksiä pistää. Mä oon Kossu 07. Moro!